Tänään katsotaan vähän tarkemmin Trekin Checkpoint ALR-pyöriä, eli tämmöistä gravel-pyörien sarjaa, ja kyseessä on alumiinirunkoinen pyöräsarja, missä on 3 eri versiota, eli Checkpoint ALR3, ALR4 ja ALR5 versiot. Katsotaan vähän tarkemmin, että mitä näissä pyörissä oikein on eroja. Gravel-pyörissä yleisestikin on tärkeää se, että siinä on tarpeeksi rengasleveyttä, ominaisuudet on rennot hiekkatieajoon, ne on nopeita ajaa muuttuvissa olosuhteissa. Trekin Checkpoint ALR-sarjassa kaikissa pyörissä on sama haarukka, sama runko, mutta komponentit vaihtelee. Tarkastellaan ensin vähän ALR3-mallia. Ja tässähän on todella tyylikäs Dark Carmine väritys, eli tämmönen viininpunainen runko kultaisilla detaileilla. Ja tässä pyörässä on Shimanon KES 10 osasarja, eli 1x10. Tää pysyy niin kuin todella hyvin hallinnassa sitten, eikä sitä edullista etuvaihtajasyndroomaa tarvitse potea sitten yhtään niissä reissuissa. Ja normaali droppitanko, erittäin hyvä ajogeometria, kuituhaarukka pehmentää todella paljon sitä ajotuntumaa. Ja niin kuin nähdään, niin täällä rengasleveyttä sille 50 milliselle renkaalle riittää todella hyvin edessä ja myös sitten tuolla takana. Eli clearance on todella hyvä tällä pyörällä. ALR3-mallissa on mekaaniset jarrut, eli ihan tällaiset yksinkertaiset mekaaniset pysäyttimet riittää hyvinkin moneen käyttöön Suomen tieolosuhteissa. Mekaaninen jarru on myös hyvin yksinkertainen huoltaa, että siellä ei tarvitse kun oikeastaan vaijerivaihdot aika ajoin huolehtia ja tietenkin jarruhuolto. Trek Checkpoint ALR3 on todellakin 30 kiinnityspistettä suunnilleen, joten tähän saa sitten vaikka työmatkalle, lenkkiajoon hyvin laukut kiinni. Tänne saa top-to-backen ylös, runkolaukut, pullotelineet, lokasuojat, tavaratelineen ja mitä tahansa sillä omalla matkalla tarviikin. Ja kenelle tämä pyörä sitten sopii? Checkpoint ALR3 sopii erityisesti heille, jotka haluaa vaikka aloitella gravelia, ostaa ensimmäistä gravel-pyörää, pääsee edullisesti seikkailuihin kiinni, tai jos haluat työmatkaan ja monipuoliseen käyttöön huippugravel-pyörää. Seuraavaksi tarkastellaan Trek Checkpoint ALR4-mallia. Tämä pyörä tulee 2 komeassa värissä, eli tästä löytyy tämä Living Coral ja sitten on tuommoinen neutraali vihreämpi malli, minkä mä näytän teille myöhemmin. Tässä pyörässä on sitten voimansiirtona Shimano KES 11, eli täällä löytyy sitten vaihdekahvoissa 11 pykälää. Pyörä tulee hydraulisilla levyjarruilla, eli täällä on sitten kunnon pysäyttimet ja nekin on Shimanon taattua laatua. ALR4-mallissa on myös 50 milliselle renkaalle hyvin tilaa. Ensiasennusrengas on tommonen aika rullaava, menee asfaltillakin helposti tää malli. Tosiaan eteen saa laukut, 30 kiinnityspistettä takaa sen, että saat varmasti ihan kaikki top-tupet, runkolaukut ja muut tähän pyörään kiinni. Checkpoint ALR4-mallista löytyy tosiaan 2 väriä, eli löytyy tää Living Coral ja sitten meillä on tämmönen Keswick Green, mikä on tämmönen tyylikäs, vähän hillitympi vihreä versio. Pyöristä on tietysti rajoitetusti tänäkin vuonna runkokokoja ja värejä saatavilla, eli ole nopea ja hanki just se sun lempiväri. Seuraavaksi mä haluan esitellä teille Trek Checkpoint ALR5-mallin. Ja tästä pyörästä löytyykin sitten 2 hienoa väriä, ja tämä ensimmäinen tässä on Fjord Blue Miami Green Fade, eli tämmönen tosi hieno värikäs kokonaisuus. Ja täällä on sitten SRAMin 12 voimansiirto, eli toimii niin sanotusti double tap vivulla. Pieni painallus alas, iso painallus ylös. Ja tässäkin pyörässä kiinnityspisteitä on todella paljon, eli me saadaan tänne runkoon molemmin puolin luonnollisesti pullotelineet, tankolaukut, runkolaukut, ihan mitä vaan kiinni. Kiinnityspisteitä löytyy tasaisesti ympäri pyörää kaikille nykyaikaisille laukuille ja muille komponenteille. Levyjarruilla pyörä pysähtyy kaikissa olosuhteissa aina turvallisesti. Ja tämä Checkpoint ALR5-malli on näistä alumiinirunkosista se top notch, eli jos haluat budjettipyörän, mutta mahdollisimman hyvillä komponenteilla, niin tässä on sun pyörä. Trekin väritykset niiden pyörissä on aina ollut tosi siistejä, ja tämä Checkpoint ALR5 ei todellakaan ole siinä poikkeus. Eli tämä Fjord Blue Miami Green Fade on ihan makea väri, mutta jos tykkäät vähän hillitymmästä pyörästä, niin täältä löytyy myös tämä Bronze Age-väritys, mikä on todella tyylikäs. Vähän hillitympään makuun, vähän hillitympi väri. Valitse näistä sun lemppari ja käy tilaamassa. Meiltä syklistä saat myös kaikki renkaat, varaosat, lisävarusteet, tankolaukku, top-tupepäki, tai sitten vaikka tämmönen isompi runkolaukku, mihin mahtuu reissun kaikki varusteet, pumput, juomat, mitä ikinä tarvitkaan.
Tervetuloa ostoksille.